mikro. Älä lennä. No vitu. Täällä on hai. Ota. Mä voin sen perään. Mäpä oli ihan ihmeessä, kun tää näki niitä kaloja. Joo. Ja kaikki. Täällä on minä ja hai. Täällä on... Älä purhe vittu sut jalastakin. On munissa. Eilepäin. Infi Gabrielilla. Tulee tänne eilen. Pois. Ja korjaa tikru. Toinen tulee. Kaksi konetta. Yksi aiveistu. Ampuu mua. Hävis. Mä miksi ne tota A-ta saa nytte. Hetki sitten oli B pois, A pois. Ilainen vasemmalippu pois. Hirveä hepätys. Niin on. Et hepätä ei. Pitäisikö nyt tällä kertaa F-ää kokeilla? Oliko se siellä pitäis A-ta? Joo. Joo. Mitä vittussa? Ei.